Monta vuotta sä nyt oot? 4. Vau. Näetkö mitä täällä on? Saanko avata paketin? Haluaisitko? Joo. Me voidaan syödä vähän myöhemmin, voidaan avata paketti. Tämä on paketti. Sä voit avata täältä päädystä, tästä on helpompi. Ei, se on ihan sun lemppari, mutta kakku ei oo pihalta. Otetaanko tässä pois, että on helpompi syövä? Hyvä idea. Minkä sä haluat avata seuraavaksi? Toi valkoinen paketti on Appelta. Joo, tiesin sen. On toi ihan neveä. Tämä? Joo, se on ihan eveä. Yöpaita. Tervetuloa. Äiti voi avaa sen paketin. Minullakin on ollut Nallelle joskus pieniä paitoja. Ja niin. Kai se on uusi. Veikko vauvalle oma paita. Voi, siinä on kukkiakin. Mä rakastan kukkia. Ihana, mikä paita. Ihan pikku kukkuminen. Tämä. Se on tosi iso. Mä oon kuitenkin vaikka nukelle, niin pannan. No niin. Täältä päädystä usein helppoa. Mikä on siellä? Se on päädypäin. Ei ole. Avaa vain. Thank you.
Mä laitoin tämmöset pihavalot, vaikka nyt on aurinkoista, nää ei näy kuin oikeastaan kuvasta illasta. Mut mä halusin kuitenkin laittaa, koska musta ne on niin kivat. Me pidetään nää niinku tässä meidän pihalla puutarhassa. Nää Venlan synttärijuhlat tulee niinku sukulaisia, kummit ja parisen sen ystävää. Vähän kivaa. Ja sattui vielä tosi hyvä sää, on tosi lämmin ja aurinkoista. Sitten tähän vaan. Juje, oje, oje, oje. Pystyy. Mustikka ja mansikka. Paketti. Ja toi asiakin. Täällä on niinku paketissa.